TV-sarja Sorjosen toisen kauden kuvaukset alkavat Lappeenrannassa elokuussa. Sarjan käsikirjoittaja, ohjaaja Mikko Oikkonen. Kuinka hienoa on kuvata TV-sarjaa omissa entisissä kotimaisemissa? No, kyllähän se on nostalgistakin kuvata täällä. Olen melkein toistakymmentä vuotta, melkein 20 vuotta välissä, niin kuin enemmän tai vähemmän poissa. Ja palasin tänne, niin huomasin, että siis tuntuu kotoisalta palata paikkakunnalle. Ja se vastaanotto, mitä eka kaudella jo oli paikkakunnalla, niiden kanssa, kanssa tehtiin yhteistyötä, ne oli todella lämmin ja avoin. Oikeastaan tosi mukava palata takaisin. Mikä on kuvauspaikoista ollut mieleenpainuvin? No muutamakin. Kuvattiin eka kaudella tuolla Kalkkilouhoksilla tuommoinen pieni koiratappelupätkä. Se oli hieno paikka päästä näkemään ja kuvaamaan. Ja sitten kyllä tuo niin kuin ihan kaupunkimiljö ja Saimaa on toinen, mihin on mukava palata. Entäs sitten, mikä on ollut vaikein tai haastavin paikka, missä on, olette kuvanneet? No väittäisin, että se oli sama paikka tuo kalkkitehdas. Eli siellä niin kuin tarvittiin tietysti turvallisuus ottaa huomioon koko kuvausten ajan. Plus tehtiin aika monimutkaisia pätkiä ja oli paljon avustajia ja koiria ja pimeitä ja poliisiautoja. Ja kyllä se oli myös aika haastava tehdä. Toiselle kaudelle osa kuvauspaikoista säilyy samana, iso osa on myös uusia. Millä tavalla tuotantoryhmän kuvauspaikat valitsee? No, yksi hyöty tietysti on, että kun tuntee paikkakunnan ja paikkakunnalta kotoisin, niin toisenkin kauden käsikirjoituksen on kirjoitettu jo käsikirjoitukseen sisään olemassa olevia paikkoja. Eli tapahtumia on kirjoitettu sellaisiin paikkoihin, jotka tiedän ja tunnen. Tämä seuraava askel on, että location scout, eli kuvauspaikkojen etsijä, aloittaa työt käsikirjoituksen ja ohjeiden mukaan ja kiertää sitten Lappeenrantaa ja ottaa yhteyttä eri tahoille ja yrittää löytää kuvauksiin kelpaavia paikkoja. Sekä visuaalisesti että tuotannollisesti sellaisia paikkoja, jotka on mahdollisia toteuttaa. Joo. Olet leirissä viettänyt lapsuutesi. Millä tavalla tämä lapsuuden miljöö? Onko se jollakin tavalla päätynyt kuvauskohteeksi? No, tai näkyykö se muuten? Kyllä se tulee näkymään. Ei näkynyt ensimmäisellä kaudella, mutta toisella kaudella tulee näkymään. Mutta en paljasta vielä miten tai missä yhteydessä, mutta tulee näkymään. Hei, kiitos. Kiitokset.